Moro. Kaveri tuli käymään, niin lähdetään vähän mönkkärillä ja rossipyörällä ajelee tonne, eli kattokaas kuka tuli, niin... Moro. Eli Turkkisen Ville. Kyselin, että onko täällä missään hyviä ajoreittiä, niin tupakeijo lähtee näyttää. Joo, tässä mennään kattoon ja katsotaan seuraavaksi tuota pätkällä. Okei, moi. Hyvä, hyvä. Miltä tuntuu nämä Janakkalan mettät? Ei vielä tunnu nämä hiekkatiet miltään, että mulla on vielä tässä maantia paineenkin renkaissa, että on vähän liukas. Joo, jatketaan tonne, mä näytän seuraavan hyvän paikan. No niin, sammutetaan Ropponen, eli nyt ollaan täällä jo hyvissä maisemissa, näyttää vähän pimeältä, niin pitää näyttää kaverille näitä hienoja paikkoja. On se upea, kun että tämä luojan luoma luonto, niin se vaan ihmetyttää ja hämmästyttää ja kummastuttaa kukaan. Oh. Kyllä mun puolesta saisi vaan aina kesä, jos muuta kysytään. Oh, ja tää on niinku hienoa, kun täällä on. Toi on hyvä toi juomajuttu, jota on repussa. Niin. Tässä on kalojakin ollut paljon, mutta tässä on kyltit ja kalastus kielletty. Niin. Puroko tossa? No tuossa on tehty tuommoinen, niin kai siinä noita kala pääsee vähän niin keinotekosta koskee siihen tehty. Niin. Aha, joo. Ja kyllä tämä niin muuten on tosi nätin näköistä, niin ei mitään. Niin me mennään, mä menen tällä CF-motolla, eilä ja näyttelen vähän paikkoja ja Ville tulee tolla ja sitten se veneen väliä keula pystyy soittamaan, mikä on jees, niin hyvä katella. Niin. Mutta ei mitään, niin me jatketaan matkaa, niin meinaa mennä sunat sakasi, niin palata astia. Moro, ollaan kaverinkaan, niin mä oon CF-motolla ja kaveri on Peetalla täällä. Meidän se on niin. Hallitusti silti tähän tultiin. Hyvin vedet sladissa, oli vähän luikasta. Joo. Pikku sladi ja sitten jo rengas tökkäsikin siihen, että niin. Siinä hetken aikaa oli ilma täynnä käsiä ja jalkoja. No ei ollut. Mutta hyviä. Kyllä tällä niinku, sä joudut aika paljon oottelemaan, kun mä tällä mun CF-motolla eilen hissukseen perässä, mutta ei kai sillä väliä. Eikä tämmöisellä tiellä, kun ei näe eikä tiedä mitä niin. Siinä on, niin ei tule ajeltuakaan hirveän lujaa. Että se niin. Kasvaa tuommoista heinää. Että ei näe noita pinnanmuotoja tai eroja. Niin se on totta. Ja sikku, kuitenkin, että tukkiautot ajaa täällä, niin tänne on voinut tippua vaikka mitä. Niin, niin kyllä. Sillä, että nämä on just tämmöitä kääntöpaikkoja, että ne pääsee tukkiautoilla ympäri. Niin. Varovaisuutta pitää noudattaa ja jos meinaa oikein limiteille rässiä, niin sitten on hyvä, että on kaveri mukana. Nimenomaan se, että aina sitten... Jos jotain sattuu, niin saa apua ja ensiavun sitten. Niin on. Ja kännykkä aina jossain lähettyvillä, että pystyy soittamaan. Se on tärkeä. Tyttösiä täällä on oikeasti 3 miljoonaa nyt ainakin meikälähän niskas. Hyvin, en tykkää. Joo. Mutta me lähdetään seuraavaan kohtaan. Mennään pakoon noita hyttysiä. Joo, katsotaan seuraavassa kohtaa seuraava pätkä. Joo. Sata pienet tömpsyt sun reppujuomuksista. Meikälähän on... Vanhan liiton Soda-striimipullo tuossa hiilihapotettuun vettä. Jatketaan. Täällä on hyttysiä, tultiin kotipihaan just Villen kanssa. Niin Ville laittaa tuossa mantiapaineet pyörää alle, niin ajaa kotiin. Niin Emma pois. Tupä Emma. Villellä on huomenna. Paljon se kello on? 10:50. 10:50 ja Villellä huomenna työpäivän Mokialla. Niin vaikka kiva oli tuolla ajella mettässä meillä, niin kaikki kiva loppuu aikanaan. Niin, niin on. Mutta täytyy kuitenkin vähän varastoon ajella, kun on luvattu sadekelejä. Niin, se on totta. Se oli kyllä... Oli mukava piristys, kun laitoit, että onko mä kotona, että tulisit käymään taas. Kun siinä on hetki ollut, kun sä viimeksi oot käynyt. Niin on.
se on vähän työkiire, että kaikki muut tekee. Niin, niin on, kyllä tässä kiireitä on piisannut. Että. Joo. Ihan. No se on. Mutta ei rasitukseen saakka ole kuitenkaan kiireitä ollut. Niin. Ihan mieli on pysynyt hyvänä. Joo. Näin poispäin. Niin sä olit nyt Palkeikoskella, olit siellä puhumassa. Joo. Helluntaseurakunta. Siellä. Joo. Niin. No ja sitten pari viikon päässä mä oon Ideaparkissa, kun siellä on kesäspiri. Joo. Mä oon siellä puhumassa ja sitten Hyvinkäälle perheleirille ja... Joo, se on hyvä. Että... Sellaista. Niin sieltä, sä tulit sieltä Valkeakoskelta sitten meille suoraan vai? No melkein. Joo. Me käytiin äitellä. Joo. Vähän mummua moikkaamassa ja... Sen sellaista. Joo. Hei, siunausta tähän taloon ja... Kiitos. Ja ollaan yhteyksissä. Ja suun myös, niin. Ja vie perheelle ja terveisiä. Ja... Sinne. Niin. Ei mitään, no. Me lopetellaan tähän, niin pitäkää itsestäni ja toistanne huoli. No niin. Ei muuta. Moi moi! Pannaan tää käyntiin vielä.